kyllä mä katsoin muutama peli, mä kannatin tota hoikoa tossa. Ei ihan hyvin loppunut niille, mutta ei haittaa. Kaksi parasta pelaajia minun mielestäni siinä oli, mutta pettymys loppu oli heille. No, mä olin innokas, mä halusin osallistua siihen, mutta valitettavasti en päässyt season ykköseen. Ja nyt mä oon täällä ja mä oon iloinen siitä. No, kyllä mä katsoin niitä ja mä ehkä kopioin muutamat vähän taktikoit mun omaa peliin. Ja toivon, että ne onnistuu tänään täällä. Oli kyllä mun tavoite päästä tänne, niin kokonaan, koko syksy ja joulu tässä mä oon harjoitellut ja yli 1000 peliä FIFAa pelannut, niin olen iloinen, että mä pääsin tänne. No, mä sain tuossa näytön paikassa syksyn puolella. Just en päässyt top 8, mutta kyllä ihan top 6 Suomessa oli, niin se oli ehkä mun paras näytös ikinä. Mä olin free agent, mä olin saatavilla, niin AC Oulu otti mun yhteyttä ja en pystynyt sanoa ei. Suoraan otin kiinni sopimuksesta. En oikein tiennyt AC Oulusta mitään ennen kuin ne otti mun yhteyttä. Mutta nyt kun tietenkin kun otti mun yhteyttä, mä aloin seuraa niitä, mä aloin katsoa niitä vähän harjoitusotteluita, vähän. Mä haluan tietää enemmän siitä joukkueesta. Kyllä mä oon vähän jännittää tässä, mutta mä toivon, että mä pystyn vaihtamaan sitä positiiviseksi energiaksi tässä tänään. Joo, kyllä mä oon ollut erillisiä EFUTELissa ja nykyisiä kyllä myös. Vähän lähiviikkoina, lähikuukausina on vähän vaihtunut taktiikoita, katsoin miten ne pelaa, kopioin vähän mun oma peliin ja tästä tuli mun oma peli nyt tästä. Oliko se viime kuukautena? Mä taisin tietää hänen nimen ja tälleen. Tutustuttiin, alettiin puhua. Me puhutaan melkein joka päivä elämästä, FIFAsta, jalkapallosta ja tälleen. Kyllä hyvä piiri meillä on. Jepu on erittäin rauhallinen. Se näkyy myös sen pelityylissä. Niin kuin pallohallinta, osa hyökkäys, osa puolusta. Monipuolinen pelaa kyllä. Mä sanoisin, että mun vahvuudet on hyökkäyspuoli. Vähän puolustuspuoli, vähän tarvitsee vähän hiomista, mutta siinä mä oon harjoitellut jo yli 1000 peliä. Kautta onnistuksia tänään. Meidän tavoite on tietenkin päästä playoffeihin ja top 8 ja sitten tietenkin, jos me voitetaan, se on ihan plussa ja sitten me halutaankin pelaa omaa peliä, niin mä uskon meihin ja meidän taitoihin, me pystytään pärjää ja päästä pitkälle. Mä sanoisin, että SJK tai HAKA, kaksi parhaita tässä mun mielestä tässä liigassa, niitä vastaan mä innokas olla. Kyllä ne tuntuu. Osa kyllä tuntee, osa mä follaan Twitterissä, ollaan oltu vastakkain yli 10 kaa. Kyllä mä tunnen melkein kaikki täältä. Me ollaan kaksi uutta pelaajaa tässä, just AC Oulu nousi ja Vegas liiga. Monta ihmistä ei usko meihin, niin kuin tietysti tälleen, mutta kyllä mä uskon, että päästään pitkälle. No, mä ehkä sanoisin tuossa Krompe ja Anzino. Ne on kaksi mun mielestä parasta pelaajaa nyt tällä hetkellä. No ei niin paljon jännittää olla niitä vastaan, koska mä oon ollut niitä vastaan jo harjoitusotteluissa. Kyllä mä tiedän, mä pärjään joillekin, ehkä tasaista on. We'll be right back.